Okei, tänään niinku mä oon se sama tyyppä. Niin tänään mä yritän etsiä Lamborghinin kuvaa. Tai siis niinku autoa. Jos mä löydän täältä jostain Lamborghinin, niin saanko mä please 1000 tykkäystä, please. Oikeesti please. Niin toi on mun kaveri, joka tässä kävelee. Tekee myös YouTube-video. Elikkä... Moi! Jos te haluatte nähdä mun YouTube-videoita, niin laittakaa Veepi Pro. Sitten, älä oikeesti mä teen YouTube-videoa. Niin tänään mä yritän löytää jostain Lamborghinin. Ja sitten mä näytän teille ja sitten mä lopetan. Jos mä en löydä, niin ensi kerralla mä yritän. Koska yksi mun kaveripoika Viljami sanoi, että jos sä otat Lamborghinissa kuvan, niin sä saatat saada 1000 tykkäystä, niin mä taidan koittaa. Please tykätkää ainakin meidän videoista. Katsotaan. Mutta laittakaa kommenttiin, jos te näette Lamborghini, mutta mä en näe sitä, niin laittakaa sit kommenttiin. Ei ole Lamborghini. Joo, ei ollut kyllä todellakaan. Ei toikaan. Missä on niinku oikein niinku Lamborghini? Tiedätkö missä Lamborghini ei edes oo? Hei, Adalet. No, oisko tuolla? No ei oo. Ja toi ei oo kyllä todellakaan mikään Lamborghini. Mä oon nähnyt Lamborghinin kerran. Niinku ihan kerran joskus. Mut siitä on niinku tosi kauan aikaa. Mä olin joku, en mä muista, jonkun niitä. Mutta aika pieni silti. Onks tossa? Ei. Ja ainakin mä näen ton moottori. Ja no auton. No äsken heippa!